Moro taas kaikille, se on remonttiatelos täällä taas. Onko sinulle kotona tilanne, jossa vaimosi, tyttöystäväsi sanoo sinulle, aika ei riitä mihinkään, yhteistä aikaa ei ole. Emme kerkiä harrastaa seksiä, koska ei ole aikaa. Ei hätää. Nyt on remonttiatoloksella tähän ratkaisu. Näin, aika pysähtyy ja nyt on taas helppo jatkaa elämää ilman aikaa. Tämä oli remonttiatolos tällä kertaa. Hei hei kaikille. Joo, nyt on perinteinen. Lähdetään postissa käymään ja sitten salille. Salille ja... Se on likkaa lakon, paljon siementämä rakon ja tytöt vuokaa isäni nähdessään. Se on körpää taka, tytö vatsallansa makaa ja häivyttäne tahdissa kanssa. Tässä on niinku oikeeta musiikki. Nyt on musiikit kohdalla. Se on korvin helmat, loput turhat kuvitelmat, kun meikäli murasiaa rämmyttää. Se on viiksen veto, olen aikamoinen peto ja ilmestelen julmasti kylmän pään. Dai, dai. Suosittu asento on nussia takaväin. Nainen menee kontalleen miehen eteen ja nostaa perseensä tähtäimen, eli villun suunnilleen kyrvenkorkille. Yleensä mies tarraa naisen pyllylihoista kiinni ja saa näin määriteltyä mieleisensä tahdin. Tämä on varsin suosittu asento, jos matkaan on tarttunut vähemmän kaunis, mutta hyvä perseinen naani. Tai vähemmän komia, mutta iso kaluinen urho. Salille mennään. Tästä pitemmälle ei voi kuvata. Johtotähti. Ainut ja oikea. Terve. Se on perjantai. Tännehän se on semmonen hallauspäivä. Virallinen, tänne saa ketään vaan vierasta ihmistä halata tuolla kadulla. Naisia kannattaa halata. Vieraita naisia tänne ja tota... Hey girl! Anna hook! Ja sitten... Postia! Kirje kuortua siellä ja... Mikäs tuo? Häppi, joo, se on joku tuommoinen. Moropottu on seurannut... On seurannut noin vuoden 1000 tilaista saakka. Oot hyvä ja aktiivinen blogoja. Laitan sulle avaimenperän ja... Mukialustan. Ja Brunolle herkku. VSL, laitatko tarvoja tulee? Kyllä! Tarroja tulee ja tarroja menee. Tiedä ainakin jää. Mulle valo tuossa. Mulla on aika montakin jo, mutta avon valoa. Tossa on hyvä, niin on valoja aina. Siellä on semmonen. Siellä on... Kyllä maalla on mukava. Hossu on siinä ja... Siinä on tuossa kirjekuvon. Moropottu, sun videot on tosi hyviä ja niitä on mukava katsoa. Jatka samaan malliin. Siinä sulla on vähän hiluja ja hieno tarra. Mukkaan tuli kirjekuvon, jos pari tarraa tänne musta laittaa. Terveisin derbimies. Joo, derbimiehellekin laitetaan sitten tarroja. Ja... Siinä on hiluja vähän ja... Miljoona alaa. Sehän on syksyä just näitä aika, kun se Tampereen miitti oli viime vuonna, niin mullahan on silloin 20 tilloja. 2000 tilloja on silloin vuosi sitten Tampereen miitissä. Jos miettii, että niitä on sen jälkeen tullut yli 20 000 lisse, niin on ne vaan äkkiä kasvot tilloja.
Tämäkin on nyt, tämä on itsellä tuas, niin itsellä on tämä kirje tuas, niin jotta tähän on tämmönen Jeesus-teepi vejetty. Tässä kirjeessä niin siellä on niinku tämä on ilmeisesti joku sijästä possu, niin tämä on siellä ihan palasina ja mikäli et tehtykään. Hei, se on rakas pottukoira. Ensinnäkin kiitos viihdyttävistä videoblogeista. Olemme 3 hardcore-fania Oulusta, jotka ovat katsoneet kaikki videot. Reiko-videosta lähti. Me kuitenkin ajattelimme lähestyä sinua muutamalla mieltämme jo pitempään askarruttaneilla kysymyksellä ja olisimme erittäin kiitollisia hyvin perustelluista vastauksista. Onko Bruno neitsyt, jos on aika pottukoiran viedä Brunon koirapuustaan nussimaan? Eipä se Bruno ottanut nussia, kun niitä on pehmoleluja. Mutta jossain vaiheessa sille tullaan nuo pallit leikkoamaan, että se nyt vähän raahoittuu, niin... Miksi pidät toista kättäsi väärinpäin jääkiekkomailalla lämätässä? En tiedä, se on vaan sillä mulla jäänyt. Nuoresta pitää on sillä lämässy ja... Ehkä, että siihen muuta vastata on. Aiotko tulevaisuudessa kisällä missä lajissa chilinsyönnissä? Esim. Patun juoksema Cooper urheilukentällä olisi mukava nähdä. En tiedä, niitä veinasin. Onhan mulla tarkoitus, että minä olisin chili-klippannut sinne Tamperillekin mennyt, mutta niitä chilejäkin joutuu sitten koko ajan pitää syödä ja pitää se toleranssi yllä. Eihän siinä kaavan tosi mene, kun se saapu taas ylös, jos siitä rupeaa. Nythän minä en ole pitkään aikaan sillä. Kyllähän minä ruokkaa aina laitan noita tulisia, mutta sillä yksittäisiä, jos niitä ruvetaan niin sillä paljalta syömään, niin kyllä se ei saa jonkun vähän aikaa nostaa sitä toleranssia, että näin poispäin. Mutta niin kuin minäkin olen taas, mutta niin kuin Suomesta, mutta näistä Suomen chileistä, niin mitä tieltä on saatavilla tuoret chileä, niin minä olen ne kaikki melkein tulisimmat lajikkeet syönyt jo. Ja sitä on pistetty, ja minä olen laittanut, nokka on vejetty sitä. Livechatissa on terskampiähän pistetty, että ne on ne chili-hommat, on jo niin, kaikki on melkein tehty niiden osalta. Ja yli 10 nakamuri, ja yli 10 niin chiliä, niin tuoret chiliä, kun ei uskalla niin kuin nakamuritsejakki, niin ei niitä uskalla kotiolossa ennen se enempää syyä. Syyä, että sinne pitää olla jo valvonta sitten, niin ja se 10 niin oli semmonen tuska sitten, sen 10 chilin jälkeen se on niin helvetin monen tuska, se arvoit 24 tuntia, kunnes minä oksenin ne pihalle, että jokka ne voi koettua kotona, että miltä se tuntuu, kun se 10 syöpi, että minkälaiset olot tullut. Ohessa muutama lahja nuuskaa potulle, karkkia, pinsaloille, proteiinia, jaskalle. Heijastin mustalle murille, että näkyy pimeässä. Lisäksi säästöpossu, mihin voi säilyä YouTube-miljoonat. Sekä verottajalta pimitetyt 100 000 €. Ohessa myös kirjekuri, jossa postimaksut maksettu. Tarrastot olisivat erittäin tervetulleita paluupostissa. Etenkin ne vanhammalliset, jos on nimikirjoituksella varustettu. Ystävällisen terveisen Samuli, Jere ja Tuomas. Reiko on perse-reijasta. Joo, siellä on kaikkea näitä. Pottukoira, niin sillä otetaan niin kuin se on 5x5. Meikäläinen voi siihen heittää, että 100x100. Niin. Joo, pojat osti lippiksen. 20 ostivat lippiksen, oli pakko myyä. Pakko myyä yksi oma lippisku. Oliko tämmöstä yhtiö? Ja lopilla vaan otetaan tuossa. Ei. 5x5! Se minä olen syynyt. 5x5 vaan.